No niin, nyt on vuorattu irtopohjavuoka. Eli saman tein, kun tein tämän taikinan, niin laitoin tähän leivinpaperilla vuorattuun vuokaan. Ja tämä on hyvä vinkki, tämä paistaa tämmöisessä kakkuvuokassa, niin tätä ei tarvitse esipaistaa, koska tämä on tämmöistä, mitä peltiä tämä nyt onkaan, niin alumiinia vai mikä tämä vuoka on, mutta tämä paistaa paljon paremmin kuin semmoinen paksu lasinen vuoka. Niin mä laitan tän nyt jääkaappiin ja rupean sitten tekemään pilkkomaan noita kantarelleja ja paistamaan ja teen sitten sen täytteen. Eli nyt jääkaappiin siksi aikaa ja tässä on semmoinen 2 sentin reuna vaan täällä. Ja sitten sitä paitsi sekin, että kun tämän paistaa tämmöisessä vuokassa, niin nämä reunatkaan ei palaa. Tästä tulee tosi nätti tästä kakusta. Tai tästä piirakasta. Tulee tosi nätti. Mä laitan tän nyt jääkaappiin. Kantarellit on siis jo ennen pakasteeseen laittoa niin otettu enimmät nesteet pois, niin ei näissä nyt oikeastaan ole paljon. Kun mä oon ottanut pakasteesta, niin mä siivillä läpi nämä valutin vedet pois ja vähän puristin, niin ei näissä paljon vettä ole. Eli mä lisään nyt saman tien tähän nyt voita. Voita sinne. Ja sipulia. Oli aika iso sipuli, niin en kyllä ihan kokonaan nyt laita sitä. Vähän jää mielen mukaan. Sitten tässä on 2 valkosipulia murskattuna, niin sen mä laitan. Minun mielestäni sopii suolaiseen piirakkaan. Tosi hyvin valkosipuli. Niin. Annetaan tässä nyt sitten muhia sen verran, että toi sipulikin pehmenee. Tuleepa hyvä tuoksu. Eli mulla on ihan 3 tää levy tässä. Nyt mä maustan tätä. Eli laitetaan sinne siis suolaa. Ja siis piirakassa pitää olla suolaa, niin mä laitan 1 teelusikallisen. Sitten tulee vajaa teelusikallinen
3/4 teelusikallista mustapippuria. Ja Provencen yrttejä. Tähän voisi käyttää timjamia tai oreganoa, mutta mäpäs luen. Tää sisältää timjamia, rosmariinia, oreganoa, kynteliä ja salvia. Keittiön yleismaista. Erinomaista kasvisruokiin ja niin edelleen. Kun mulla nyt tätä Provencen yrttejä on, niin mä laitan tätä ja mä tiedän, että tämä sopii tähän. Eli 1 teelusikallinen tätä. Ai, ihana tuoksu tuli heti. Eli se on hyvä tällainen laittaa tähän kantarellien joukkoon jo, että ne lähtee tässä lämpöisessä niin muhimaan oikein kunnolla nuo mausteet. No niin, nyt on sipulit mukavasti pehminnyt ja siirretään tää tänne sivuun vähäksi aikaa jäähtymään ja tehdään sitten toi täyte ja mulla on tää sama astia tässä nyt, missä oli, mä tein ton taikinan, niin mä teen sen tähän sen täytteen, niin ei tuu tiskiä. Siirretään kameraa vähän. No niin, sitten tehdään täyte. Eli tässä on desi kermaviiliä. Voi laittaa 2 desiä kermaviiliä, mutta mä oon tästä desin käyttänyt muuhun ruokaan, niin mä tiedän, että tässä on desi jäljellä. Eli desi kermaviiliä. Ja sitten laitetaan desi kermaa. Mulla on tässä ruokakermaa. Purkin pohjalla on 0,5 desiä vielä näköjään, niin laitetaan sekin. Eli siihen tuli nyt 1,5 desiä kermaa ja 1 desi kermaviiliä. Sitten laitetaan sinne 2 kananmunaa. Kaksi kananmunaa. Sitten vähän sotketaan, sekoitetaan. Sitten mulla on tässä ruohosipulia. Tässä on varmaan semmonen ruokalusikallinen reilu, niin mä laitan sen tänne. Kiva tommonen vihreä siellä. Se on kiva siellä mukana, kun kerran sitä oli. Sitten tulee juustoraastetta. 1 desi. Mulla on tässä nyt 0,5 desin mitta, kun toi desin mitta on likainen, niin mulla on 0,5 desin mitta, niin mä laitan 2 tämmöstä. 1, 0,5 desiä. Ja toinen. Tää on ihan emmental juustoraastetta. Laitetaan ihan vähän sen vielä tosta vaan sormen. Noin. Yes. Sitten lisätään sinne sekaan laitetaan sitten nämä
paistetut sienet ja sipulit. Noin. Sekoitetaan. Hyvännäköinen massa. Mulla on uuni päällä 2 saassa. Mä maistan tästä vähän se. Tarviiko suolaa? Kyllä. Vaikka noissa sienissä oli, kun mä paistoin, niin se suola, niin kyllä tää tarvii suolaa. Puoli teelusikallista suolaa. Vähäsen pippuria. No niin. Nyt on hyvä. Tuommoinen massa. Sitten laitetaan tänne näin päälle. Helppo ja nopea piirakka. Ja tosiaan kun tää on tämmöisessä irtopohjavuuassa, niin tää kypsyy siis tää pohja nopeammin tässä kuin semmoisessa paksummassa lasivuuessa. Ja tän saa sitten irti tästä kauniisti tarjolle. Tämmönen. Sitten laitetaan se uuniin. Niin, nyt laitetaan uuniin. Mulla on ritile tuolla uuni alatasolla. Eli alatasolle. Annetaan olla siellä 30 minuuttia ainakin, 30-35 minuuttia. ...35 minuuttia oli uunissa. Nyt saa jäähtyä ja maistellaan sitten tai otetaan pois tuosta vuuasta. Antaa jäähtyä vähän aikaa. Niin, nyt tämä on jäähtynyt jonkin aikaa tässä, niin otetaanpas pois se tästä. Näin kätevästi lähti. Otetaan pois tuo, kun tässä on nyt tämä paperi. Miten saa kätevästi tästä kätevästi saa pois sen siitä.
Ja näin meillä on hieno piirakka. Kyllä on kaunis. Nam nam. Maistetaanpas nyt. On hyvä. Todella hyvä makusta. Ja juuri sopiva suola. Ja tuo valkosipuli, sitä ei ole liikaa, mutta se tuo hyvää makua tähän. On hyvä. Pohja on mahtava makuinen. Kypsää on. Hei, kiitos kun katsoit. Tässä on hyvä sienipiirakka ohje. Ja kermaviiliä voi laittaa pelkästään. Tai sitten vaikka pelkkää kermaa. Kyllä se tuo kananmuna sakeuttaa se. Ja kun siinä on se juustokin. Kiitos kun katsoit. Moikka! Piti vielä sanoa, että täällähän tämä on hyvä tämän vuon allakin nyt sitten säilyttää vaikka jääkaapissa. Menee kätevästi sinne. Näppärä.